Moikka! Mä oon Aleksi Sandroos, 28-vuotias nuori mies Sastamalan Keikyöstä ja hän kansanedustajaksi Pirkanmaan vaalipiirissä. Sillä näissä vaaleissa puhutaan ihan niistä ihmisten perusasioista. Meidän sote-palvelut, turvallisuus ja ulkopolitiikka sekä se, kuinka meidän taloutta hoidetaan. Nämä on niin tärkeitä asioita, että pitää äänestää sellaisia päättäjiä eduskuntaan, jotka etsii liimaa saksien ja puukkojen sijaan, koska nyt pitää löytää niitä yhteisiä ratkaisuja kaikkien puolueiden ja kaikkien päättäjien välille. Mun mielestä sote-palvelut ja lähipalvelut pitää turvata meille kaikille, ne on meidän ihmisoikeudet. Turvallisuuspolitiikassa me ollaan osa länttä ja liitytään NATOon, niin silloin myös aluepolitiikasta tulee tärkeää. Meidän pitää huolehtia myös sivistyksestä, jotta me ymmärretään, mitä mediassa tapahtuu. Velka pitää taittaa kahdessa seuraavassa vaalikaudessa ja se pitää tehdä parlamentaarisesti yhdessä kaikkien puolueiden kanssa sopien, jotta politiikka ei ole poukkoilevaa joka suuntaan, vaan meillä on joku selkeä yhteinen visio näistä kolmesta teemasta. Nämä on tärkeät vaalit meidän kaikkien kannalta. Suosittelen äänestämään keskustaa ja semmoisia päättäjiä, jotka haluaa etsiä yhteistyötä riitelyn ja valehtelun sijaan.